Tervehdys. Mä ajattelin puhua ihan vähän lisää tästä Charlie Kirkin tapauksesta. Nimittäin tästä on mun mielestä puuttunut ihan pieni sellainen asia, vaikka tätä on monelta suunnalta kommentoitu, niin mä haluan vielä lisätä oman pienen panoksen tähän. Sehän on ollut niin tunteita herättävää, että jotkut on niinku iloinnut siitä, että Charlie Kirk murhattiin, ja jotkut sitten katsoo, että ne on aika pahoja ihmisiä, kun ne iloitsee siitä, että niitä on ilmoitettu tosiaan niin kuin niiden esimiehille niiden sosiaalisen median tileistä, tai jos jotkut on niin kuin iloinnut tällaisesta. Ja tavallaan voi ajatella, että ihminen on, jos tuntee niin kuin iloa jonkun toisen kuolemasta, joka ei ole tehnyt tavallaan mitään väärää, niin että onko siinä ihmisessä jotain vikaa, että pitääkö sen niin kuin mennä itseensä, niin ei välttämättä. Yhdysvalloissahan tämmöinen väittelykulttuuri on hyvin vahva, ja se, että pyritään saamaan toinen ihminen tietyssä mielessä niin kuin nurkkaan ahdistetuksi tai tuomaan joku looginen ongelma. Eli Charlie Kirkhan oli tämmöinen niin kuin aika rajattu aihe ja tosi hyvä väittelemään niissä, koska se oli niin kuin törmännyt näihin argumentteihin tosi paljon, koska se oli tosi paljon harrastanut tätä, niin se on siis vähän niin kuin jokaiseen sanoo oman hyvän vastineensa. Ja mun mielestä, jos te mietitte, että jos tälleen nyt pyrkii niin kuin muuttaa ihmisen näkemystä ja mielipidettä, niin se on huono strategia, että vaikka se tuntuu niin kuin loogiselta, niin se ei välttämättä ole sitä. Että se ei ota huomioon ihmisluontoa. Mun mielestä se, miksi mä halusin tehdä tämän videon, on se, että mä näin Joe Roganissa, hän sanoi, että sen sijaan, että tämä murhaaja olisi ampunut, niin sen olisi pitänyt vaan mennä niin kuin väittelemään sen kanssa. Niin, tämä väittelytekniikka vaan niin kuin sillä tavalla ei muuteta kenenkään mielipiteitä. Jos sä oot ikinä muuttanut sun mielipidettä jossain asiassa, niin kuin joku iso elämänkatsomuksellinen näkemys, niin mietipä, että onko se tapahtunut tällaisessa vähän niin kuin vihamielisessä ympäristössä, missä toinen yrittää saada sut niin kuin nalkkiin ja saamaan pisteitä, ehkä laittaa vielä hyvän klipin siihen ja nolaamaan sut miljoonien ihmisten edessä, niin onko se sun elämänkatsomus just muuttunut tollaisessa tilanteessa? Vai onko se ehkä enemmän sitten, että sä oot keskustellut jonkun kanssa ja sit sä oot ajatellut jotain asioita ja sit sä oot lukenut ja pikkuhiljaa niin kuin, mä luulen, että se on vähän lähempänä tuota jälkimmäistä. Ja esimerkiksi mulle, niin mä oon ollut vahvasti niin kuin tällainen helluntalainen nuorena, niin sitten mä muutuin ateistiksi, mutta en mä väitellyt kenenkään kanssa silloin jonkun kiihkomielisen ateistin, joka haluaa käännyttää kaikki ateistiksi, niin ei tapahtunut tälleen mun kääntyminen. Niin puhutaan, on sellainen efekti, kun mun mielestä psykologit puhuu, voitte tarkistaa, se on blowback-efekti, että jos pyrkii laittamaan toisen ihmisen niin kuin tällaisen niin kuin, nalliin, että yrittää niin kuin voittaa, niin se ihminen ei niin kuin
ei mene sen, se ihminen ei vakuutu tästä tai ei niele tätä vastustajan argumenttia, vaan se enemmänkin alkaa niinku keksiä tapoja, millä hän olisi väärässä, ja koska maailma on aika monimutkainen, niin mahdollisesti löytää jotain omia ajatuskulkuja, jossa hänen oma argumenttinsa on loogisempi. Ja siinä tulee oikeastaan tällaista niinku vihaa sitä ihmistä kohtaan, joka on niinku pistänyt sut tällaiseen, yrittänyt niinku nallittaa sut. Niin se, mitä Charlie Kirk teki, on sitä, että se teki niinku hyvin paljon tai tällaisia niinku lyhyitä klippejä tai lyhyitä segmenttejä, lyhyitä väittelyitä, jossa se niinku puoltaa jotain ajatusta, sillä on omat niinku vastaukset valmiina ja se pistää sen niinku, näyttämään huonolta tämä toinen ihminen. Vaikka se ei aina sitä toki tarkoituksellisesti tee. Mutta ne ihmiset, jotka ajattelee samalla tavalla kuin Charlie Kirk, niin ne näkee, että olipa tuossa niinku hieno looginen ajatusrakennelma, että nyt toi punaviher vasemmistohörhä niin nolasi itsensä, tai toi woke-ihminen nolasi itsensä tosi pahasti nyt, hehehe. Mutta ne, jotka ajattelee niin kuin eri tavalla kuin Charlie Kirk, niin ne ei näe sitä sellaisena, että oho, tuohan oli hyvä pointti, että nyt mun täytyy varmaan muuttaa mielipidettä. Vaan pikemminkin siinä syntyy sellainen vihamielisyys tätä Charlie Kirkia kohtaan. Ja se, miksi tosi monet tunsi niin kuin iloa sitä kohtaan, että Charlie Kirk ammuttiin, niin mä sanoin, että mun mielestä ne ei ole ollut niin kuin pahoja ihmisiä, vaan ne on ajatellut eri tavalla ja sitten ne on vähän niin kuin samaistunut siihen Charlie Kirkin vastustajaan ja semmoinen niin kuin tuntuu tuo vaan sellaista niin kuin vihaa Charlie kohtaan. Eikä semmoista niin kuin rakentavaa, että ajatukset niin kuin vapaasti menee nyllään. Niin kuin, mitä niin kuin jo on tällainen podcast-formaatti esimerkiksi, niin missä ihmiset vapaasti keskustelee, niin, tai miten niin kuin vaikka baarikulttuureissa ihmiset keskustelee kavereiden kanssa tai tälleen, niin siinä on sellainen niin kuin vapaa ajatusten vaihto, missä ei pyritä nolaamaan, niin siitä saattaa syntyä vähän erilaista ja silleen ehkä saattaa niin kuin ihminen muuttaa omia mielipiteitänsä. Niin, että jos sen sijaan, että tämä kulttuuri perustuisi tällaiseen niin kuin, väittelyyn. Yhdysvalloissa on tosi paljon suosittuja tällaisia niin kuin konservatiivisia, aika nokkelia tyyppejä. Se Change My Mind-tyyppi tai Ben Shapiro tai tällaiset kaverit, niin ne on nokkelia, mutta aika harvoin niiltä tulee sellaista niin kuin deep divea tai rehellistä keskustelua jonkun niiden opponentin kanssa. En mä sitten tiedä niin kuin tosielämässä, mutta siis se, mistä esimerkiksi Jordan Peterson tuli tunnetuksi, oli pitkälti se, että se teki sellaisia niin kuin, samantyylisiä. Sillä oli nokkelia ajatuksia, joilla se sai vastustajansa niin kuin nalkkiin. Niin kuin se muistutti se yhden TV-haastattelun, missä hän puolusti oikeutta loukata toisia ihmisiä. Että ihmisille pitäisi olla oikeus loukata toisia ihmisiä. Kato, mitä sinä itse teet, että sinähän kovasti loukkaat minua siinä. Niin sehän oli tosi nerokas ja varmaan sai siitä aika paljon suosiota. Mutta se saa suosiota niiltä ihmisiltä, jotka jo valmiiksi ajattelee samalla tavalla kuin hän itse. Eli
Eli tavallaan jos me halutaan tällaisen niin kuin ymmärtää ihmisen luonne, ja jos me oikeasti halutaan niin kuin muuttaa maailmaa jotenkin paremmin, eikä vaan saada klippejä, niin semmoinen niin kuin avoin keskustelu olisi. No mä peräänkuulutan sellaista, että ne ihmiset, jotka ajattelee myös eri tavalla sun kanssa, niin sun ei tarvitse yrittää niin kuin tuhota niitä tai laittaa niitä nurkkaan tai nolata niitä tai nauraa niille, vaan että koittaa ajatella asiaa jopa miten hän ajattelee ja tehdä siitä niin sanotusti hänen ajatuksestaan semmoinen Steelman, että ymmärtää miten hän ajattelee ja sitten keskustella. Molemmat teette toisten ajatuksesta Steelmanit ja keskustelette toistenne kanssa siten, että mahdollisimman paljon niin kuin ajatukset virtaa vapaasti eikä tuomita toisia. Niin mun mielestä tälleen ihmisen niin kuin ajattelu voi kehittyä, se voi muuttaa, sen ajatusmaailma voi muuttua ja se ei synnytä sellaista vihaa, mitä niin kuin tämmöinen debattikulttuuri synnyttää. Mutta tässä oli mun sanomista tällä kertaa. Kerro mitä mieltä itse olet. Kiitos kun kuuntelit.